Ja kun me halutaan kasvua, niin mitä me oikeastaan halutaan? Niin me itse asiassa pysähdyttiin jo tähän sanaan kasvu hetkeksi pohtimaan sitä, koska se on nyt aika muoti. Jokainen yritys puhuu kasvusta, jokainen poliitikkokin puhuu kasvusta, Suomen kasvusta, mutta mitä oikeastaan me, kun me tässä ryhmässä puhuttiin kasvusta, niin mitä se meille tarkoitti ja miten me se määriteltiin. Ja siitä tuli noin 4-5 asiaa. Mä 5 asiaa haluan nostaa siitä. Ja ensimmäinen oli se, että kasvu on seurausta jatkuvasta uudistumisesta, rohkeiden asioiden kokeilusta ja onnistumisesta, epäonnistumisesta ja oppimisesta. Tämä oli ensimmäinen huomio. Se on siis seurausta. Toinen asia, että sen pitää olla kannattavaa. Tästä on usein huomautettu, jos ei se ole kannattavaa, niin rahat loppuu hyvin äkkiä. Kolmas asia on se, että se itse asiassa tämmöinen jatkuva uudistaminen on itse asiassa pienempi riski. Kun menee koko ajan rohkeasti eteenpäin, niin se on pienempi riski kuin se, että pysyy paikalla. Ja tämä itse asiassa vähän paradoksaalista, tätä pitää vähän aikaa miettiä. Mutta näin se tässä muuttuvassa maailmassa on. Rohkea eteenpäin meneminen on pienempi riski kuin paikalla pysyminen. Eli siinäkin mielessä se on järkevää. No sitten ihmisten, miten se vaikuttaa ihmisiin, niin ainakin kaikkien meidän kokemuksien mukaan se on innostanut ihmisiä, kun saa tehdä ja kokeilla uusia asioita, onnistua, epäonnistua, ja kun tulee voittoja onnistumisiin, niin siitä tulee mieletön innostus päälle. Eli se ei itse asiassa ollutkaan niin, että kun ihmisiltä vaaditaan enemmän, niin se on ahdistava, ainakaan meidän kokemusten mukaan. Ja ehkä viimeisenä se, että tavoitteet pitää olla korkeat. Kasvutavoitteet pitää olla korkealla ja pitää mieluummin hakea maailmanluokan, maailmanmestaruutta kuin paikallista mestaruutta. Ja tästä mä oon joskus aikaisemminkin jo puhunut semmoisesta tutkimuksesta, jossa tutkittiin yrityksiä, jotka oli laittanut kasvun niin kuin keskeiseksi tavoitteeksi ja verrattain sitä kohderyhmää, joilla kasvu ei ollut mitenkään keskeinen tavoite. Ja tässä kasvun keskeiseksi tavoitteeksi laittaneesta 25% onnistui merkittävässä kasvussa, ja tässä, jolle se kasvu ei ollut niin tärkeää, noin prosentti tai alle. Eli tämä tuo esiin sen keskeisen asian, joka olisi tavallaan ollut itsestäänselvää muutenkin, että jos jotain asiaa haluaa tässä tapauksessa kasvua, niin sen eteen pitää tehdä paljon töitä. Se on tärkeää, se on nostettava ihan keskeiseksi tavoitteeksi.